Eli moni teistä jo tietääkin, että Fortnite on uusi haulikko. Tää haulikko on niinku pumppu, mut se ei oo pumppu. Ja se on 100 kertaa huonompi. Ainoa mitä mä tiedän tästä haulikosta on se, kun sä ammut sillä, niin se jotain pyörähtää. Ja muista tehdä käyttää koodi Realma Fortnite items. No. Stop right there! Tyypit, voitteko tilata mun kanava? Mä koitan saada 30 tilaa ennen hiihtolomaa. Eli mä en yhtään tiedä löytääks sitä haulikon maasta, suplitropista, chestistä, baamasta. Niinku yhtään tiedä tästä haulikosta mitään. Okei, me mennään leisileikkiin etsiä tätä haulikkoa. Okei, täällä ei oo asetta. Ei oo vieläkään asetta. Ei oo vieläkään asetta. No niin, pisto. Okei, mä lähden puskemaan. Tää on tää uusi haulikki täskin jo. Okei, miksi tässä pelissä on joku tonttu skini? Okei, tänne oikeesti tulee koko lobby. Sä et oo tulos samaan taloon. Toi on noloa. Ja mä annan tolle. Oliks täältä uusi? Ei, täällä on tää huono ase. Tää on huonoin ase koko peli. Hyi toi ase. Okei, please uusi haulikko. Sain se? Mä sain se. Kattokaa mitä mä vihaan tässä haulikossa. Mä ammun täällä. Tää pyörähtää. Mä vihaan tuota. Okei, tänne tulee oikeesti. Tyyppi, sotos. Shit! Fuck me! Fuck me! Mä outplayasin to! Ei mä missasin. You lost like your brain cells, so brain dead. Mä saan tää. Okei, onks tää pelin paras haulikko? No. On. Okei, mitä toi tekee? Toi pelaa futista. Okei, tää tyyppi luulee olevansa hiljainen. Tää luulee pääsevän semmoseen. Toi menee ihan eri suuntaan. Okei, mä en osunut päähän tota. Okei, sä et oikeesti. Sä, yes! Sä luulet olevas sneaky. Sä luulet olevas sneaky. Ja toi botti osuu mun. Tänne tulee oikeesti lisää tyyppejä koko ajan. Helppo. Ei, mä missasin taas. Jäällä kuole. Okei, tänne tulee liikaa tyyppejä. Sä et ländä samaan taloon. Toi on nössyä. Okei, mä saan huonoimman aseen koko pelissä. Okei, kuka tää on? Kuka toi on? Okei, mä en tiedä mitä toi tekee. Mutta outplayer! Heittäkää sun koskaan. Please, jotain hyvin vihanneksi. Okei, chili, yes. Räjä! Miten se ei räjähtänyt? Ja mikä outplay? Otaks mä uuden haulikon vai taktikali? Otetaan uusi haulikko. Okei, okay, mä saatan. I will open it! Mä saan! Ei! Kuole! Yes! Okei, okay, me lähetään heti puskeen. Aja nopeemmin auto. No. Okei, okay, nää botte. Mä missasin uudelleen, en missannukkaan. Ja mä saan noin. Otetaan vähän polttopulloi. Okei, poltetaan toi talo. Okei, miksi toi talo palaa noin paljon? Mä luulin, että se palaa vaan vähän. Se on ilmast luutti. Tässä on liian hyvät luutit. Mä sain kaiken täysille. Pysähy. Mä tapaan to. Sä et oo tosissas. I don't miss a shot. Mä pääsin ihan täydellisesti tähän. Ja mä kuolin heti! Tänne nyt oikeasti tulee koko loi. Kaikki menee doghouse. Okei, mä lähden puskeen nää. Kukaan ei tuu mun taloon. Bro, I'm really about the GTO pickle. Ja mä tapon kaikki. Ja tuolla on aimbot. Dig dag paddy whack, give a dog a bone that was taking out your back. Hit you all the fucking dome. When I look into your eyes, I know you're not about to last. With the two of them, you with the four of them. Smoking on the getting green on the scene with the lean. And my team gonna be Mr. Dream. I achieved dolphin. Can I strip against the cream? I slide on the key 2020 on the scene. She got diamonds on her back. Ask for the hunt.